Moi kaikki, se on Riff täällä taas. Tänään mä näytän teille mun laiva. Mä oon rakentanut sen mun laivamaailmassa. Se näyttää täältä. Tää laivamaailma. Eikä paljon laivoja. No, mä näytän nyt sen laivan. Tässä on savupiippu. Tässä näkee promenaadille. Joo. Se oli siis tää ulkokansi. Tässä pääsee sisälle. Tässä on joku vessa. Se on aika huono. Tässä voi chillata, tossakin näkee promenaadilla. Tässä myös. Tässä on tyhjiä hyttejä, ei niin paljon nähtävää. Toisella puolella myös. Ja sitten tässä on joku kartta, missä näkee vähän, että miltä se näyttää yläpuolelta. Tässäkin on taas tyhjiä hyttejä. Sitten näkee promenaadille. Tässä taas voi chillata toisella puolellakin, mutta sieltä ei näe sinne promenaadille. Tässä on samanlainen vessa. Näkee sit alas. Tässäkin näkee. Me aletaan olla nyt aika alhaalla. Tässä on tää yksi vessa. Tässä molemmilla puolella voi chillata. Tässä on tax free. Tässä on sit liput tähän elokuvateatteriin. Tässä on joku kauhuleffa. Tässäkin on kauhuleffa. Tässä voi vaan chillata ja katsoa, kun laiva menee, mutta se ei mene minnekään. Tässä on ravintola, tosi pieni. Tässä on infopiste, jotain lippuja museoon. Tulee kohta. Tässäkin on ravintola, se on vielä pienempi. Se yksi. Tässä on lelukauppa. Tässä on joku teatteri. Voi tehdä esityksiä. Sitten taas voi istua, katsoa. Se oli sitten se promenaadi. Tässä voi mennä vielä alas. Tässä on se museo. Joku tämmönen. Tässä on tämmönen. Sitten täältä tullaan tänne. Tässä on playroom, eli leikkihuone. Ihan tyhjä taas. Tässä on taas tyhjiä hyttejä, vaikka täällä on vessa. Nämä kaikki hytit on sit tyhjät. Wow. Tässä on sit buffet. Näyttää hyvältä. Mun mielestä. Tässä on joku teatteri. Tässä voi henkilökunta laittaa jotain musaa tai jotain ääniä.
tää laiva alkaa olla tässä. Joo. Heippa. Ja muista tilaa kanava. Ja panna tykkäys tähän videolle. Joo. Eli moikka!